terve taas ja tervetuloa mukaan uuden seikkailuni pariin. Tällä kertaa minulla on seikkailukaverina Kimi. Tällä kertaa olemme saapuneet Orivenen vanhalle kuparikaivokselle. Ja tämä kaivos on perustettu 1758 ja käytöstä se on poistunut 1950-luvulla. Eli äkkiä laskettunahan tämä kaivos on ollut toiminnassa sen 200 vuotta. Taustalla voitte nyt nähdä näitä vanhoja louhosalueita. Ja kuten voitte huomata, niin täällä on monenlaista väriä, mikä todellakin viittaapi erilaisiin metalleihin, kuten vaikka siihen kupariin. No niin, eli tässä on sitten sitä kuparia, mitä täällä on aikoinaan louhittu. Ja niin kuin huomaatte, niin tämä kivi sekä tässä ympärillä olevat kivet, niin nämä kaikkihan ovat tämmöistä punaista kuparin värjäämää kiveä. Heitäänpäs kuparikimpale takaisin sinne, koska minähän en sitä tarvitse. Ja täällä on muuten ihan helvetin liukoista. Täällä saa olla tosi varovaisena, koska nämä kivet ovat märkiä ja näköjään kuparin pinnoittama kiviaines on vesikelillä todella märkää ainesta. Elikkä täällä taustalla, jossain tuossa, niin voitte nähdä nyt sitten tämän kaivostornin, ja oletettavasti tämä on aivan alkuperäinen kaivostorni, ja se on sieltä 1750-luvulta. No mitäpä mitä Kimi on, että hiveleekö tämä vanha kaivostorni nyt sinun silmiäsi? No kyllähän se vähän hivelee, ihan nätin näköinen se on. Ja nätti on väritys, eli tuommoinen punainen kaivostorni ja perunamaa, vai mitenkä se menikään? Nyt olemme saapuneet Kimin kanssa Aijalaan ja taustalla näette komeilevan Aijalan kaivoksen, joka on perustettu luntataanpas tuosta 1948 ja se on suljettu jo vuonna 61. Täältä on louhittu muun muassa kuparia, sinkkiä ja jopa kultaa. Lähdetään katsomaan Kimin kanssa, löytäisimmekö mekin täältä ison kultakimpaleen. Nyt ollaan tässä kaivoksen pihapiirissä ja kuten voitte nähdä, niin tästä kaivoksen pihapiiristähän on tullut tämmönen, voisiko tätä kutsua suorastaan romun säilytyspaikka. Tässä on tämmöstä vähän kellertävää, että voisikohan tämä olla sitten sitä kultaa. Tässä näköjään tämmönen vanha iso kauhakuormaajaksi, kun näitä kutsuttiin. Hienon näköinen. Tämä merkki on näköjään Misikan. Voisiko sen nimi? Ehkä ne on aikoinaan nimenneet näillä kaivoksilla nämä kauhakuormaajat. Tämä on Misikani. Seuraava voisi olla vaikka Tennessee ja sitten voisi olla Oklahoma. Jos olisi kolme tämmöistä kauhakuormaajaa, niin ne olisi Misikani, Oklahoma, Tennessee. Saapa nähdä, pääseekö tänne kaivokseen mistä sissä. Tässä olisi tämmönen joku sisäänmeno, mutta tämä on sulettu. Tuossa vieressä on joku toinen ovi. Katsoppa Kimi, että mitä siellä näkyy oikein. Pääseekö sieltä sisälle?
Eipä täällä näy sen kummempaa. Pahalta näyttää. Tuokin vaneeri on laittu ikkunaa niin hyvin kiinni, että sitäkään ei pääse sisään päin. Käykö nyt niin, että tämä kaivos vanhus jääpi meiltä sitten tutkimatta sisältä päin? Mutta onhan tämä niin kuin itsessäänkin, niin jos katsotaan tuonne ylöspäin, niin siinä on taas joku tommonen kaivostorni. Ja onhan tämä niin kuin ulkoakin päin, niin kuitenkin aika hieno rakennus. Eli tällä kertaa me ei nyt sitten näköjään Kimin kanssa päästy ollenkaan tähän kaivokseen sisäpuolelle. Mutta ihan kiva oli käydä kahtoa tästä ulkoakin päin tätä kaivosta. Ja se ensimmäinen kaivos, missä käytiin, niin sehän vaikutti, että se on ollut semmoinen maanpäällinen avolouhos. Tämä kaivos taas on semmoinen maan alapuolella oleva kaivos. Eli jossain tässä meidän alapuolella nyt niin menee sitten vanhoja kaivostunneleita. Toivottavasti tämä maa-alue ei kuitenkaan romahda altamme ennen kuin me pääsemme turvallisesti tuonne aijan toiselle puolelle. Nyt olemme sitten tässä Anjalan keskustassa ja taustalla voitte nähdä Anjalan vanhan jääkiekkokaukalon. Ja arvaukseni on, että tässä ei ole kyllä vähän aikaan pelattu jääkiekkoa. Mikä on Kimin arvaus? Monta kymmentä vuotta sitten, niinkään. Minä veikkaan, että edelliset jääkiekon Anjalan mestaruuskisat on pelattu tässä kaukalossa vuonna 1963, eli samana vuonna, kun tämä Anjalan vanha kaivos on suljettu. Oletko samaa mieltä? Joo. Lähdetäänkö me pelaamaan jääkiekkoa? Tule. Lähdetään. Taklaus! Ja seuraavaksi me kamppailemme Kimin kanssa Anjalan koripallomestaruudesta. Voitin Kimi sinut! Tässä kaivoksen lähellä on tämmöinen valtava padottu vesistösuoalue. Ja tätä kai se kaivostoiminta sitten tekee luonnolle. Kaunista on. Kyllä ihminen saapi parhaimmillaan omalla toiminnallaan kaikkea kaunista aikaiseksi. Tässäkin paikassa voisi kuvitella olevansa aivan jossain toisella planeetalla. Ollaan saavuttu sitten kiskoon ja tätä kutsutaan Mommolan koskeksi. Ja tässä Mommolan kosken rannassa on myöskin tommoinen vanha myllyrakennus. Kyllä nämä näyttää. En tiedä, kyllä tää on aika vaarallisen näköinen paikka lähteä kiipeilemään. On varovainen. Joo. Nyt ollaan tässä kosken toisessa kerroksessa Kimin kanssa ja nämä rakenteet on kyllä todella huono kuntoiset, että en ole kyllä ihan varma, että kannattaako tässä lähteä kiipeämään tuonne ylöspäin enää, koska tuolta näyttää sitten kolmannen kerroksen lattiarakenne. Eli hieno ja vanha myllyrakennus on kyseessä, mutta ei oikeastaan viitti lähteä varmaan omaa terveyttä ja turvallisuutta pilaamaan, koska tämän rakenteet on päässyt näköjään jo melko huonoon kuntoon, vai mitä sanoo Kimi? Näin jo. Lähdetään kohti seuraavaa kohdetta. Kahtokaapas, tuolla toisella puolella näyttäisi olevan joku tommonen vanha rakennus. Ääni lähtee, tuli varmaan hengitetty, että hommeita siellä, mutta ei se haittaa. Elikkä tuolla joen toisella puolella näkyy joku vanha rakennus.
Sinnehän meidän on päästävä. Lähdetään etsimään tietä toiselle puolelle. Aika upean näköinen paikka. Wow! Nyt on kyllä hieno koski. Tämä joen varressa oleva rakennus on kyllä päässyt tosi huonoon kuntoon. Tästä päästään niin kuikkaamaan sisälle päin. Elikkä tuolla näytti olevan vanhaa sahatavaraa, joten veikkaan, että tämä rakennus on vanha saha. Elikkä päästiin Kimin kanssa nytten sitten tämän rakennuksen sisäpuolelle. Ja tässä on tämän paikan sydän. Elikkä tämähän on sahauslaitteisto, mitä Kimi sanoo. Näin on. Elikkä me kutsumme tätä ainakin sahauslaitteistoksi. Tässä linjalla niitä puita on työnnetty tänne päin aina tuonne. Ja siitä se saha on tehnyt niistä sitten laudan pätkiä. Ja näin päivän lopuksi saavuttiin Kimin kanssa sitten vielä Haapasalon linnan raunioille kiskoon. Ja kiitos Kimille, olipa mukava kun lähdit kaveriksi seikkailemaan kanssani näille uskomattomille löytöretkeilyn kohteille. Aina se on mukavampi seikkailla kahdestaan kuin yksin. Mitä tykkäsit päivästä? Ihan mielenkiintoinen, hyviä kohteita. No niin, hyvä. Ja lähdetäänpä sitten taas uudestaan kokemaan yhdessä näitä seikkailuita joku kerta. Ja kiitos kun katsoit videon. Muista peukuttaa, muista kommentoida, muista laittaa kanava tilaukseen. Se on tällä kertaa. Moi moi! Sano, että moi moi! Moi moi! Moi, moi.